No niin, tervehdys. Tässä laitoin lintulaudalle vähän linnuille. Auringonkukasia meni ja kattelin tätä aamun keliä, kelloa olisiko 9:30. Niin että kyllä on rapsakka keli. 20 pakkasta. Onko tää nyt sitä ilmastohätätilaa sitten? En tiedä. Muuta kuin että kylmältä vaikuttaa. Setorikin siinä kyyhöttelee, odottelee lumisateita. No lumisadetta odotan minäkin. Olisi vaan hito hieno, jos saisi lunta, niin ei tarvitsisi pelätä, että toi vesijohto jäätyy. Lunta ei todellakaan ole sitten kuin sen, että just toi väri on tossa maassa. Ja niin juu, se on toi nuhvissakin laturi vielä kiinni. Täytyykin käydä irrottaa. No, automaattilaturi, niin eipä se ylilata tälläkin. Se voi virta päältä. Siinä niitä lintuja on tirppejä syömässä. Kyllä se on kovaa tommosella höyhenpalloillakin tää elämä. Jos ei ruokaa on, henki lähtee. Se kilahti sitten järvikin jää. No, tällä pakkasella, niin ei se ihme ole. Joo, mutta kyllä tämä ilmastohätätila vaan niin kuin ihmetyttää, että mistä helvekosta ne keksii tämmösen. Nämä on mutta aika kivan näköisiä nämä pihlajanmarjat täällä. Siinä sitä olisi vielä C-vitamiini elikoilla. Joopa. Mitäpä tässä muuta kuin koittakaa pysyä sulana. Tämmösiä jäätäviä tunnelmia. Moikka!